Meidän suhteittemme perustana nyt ja jatkuvasti on, että joko Neuvostoliitto luottaa Suomen poliittiseen johtoon, eduskuntaan, hallitukseen ja tasavallan presidenttiin, tai sen on hankittava takeita turvallisuudelleen Pohjois-Euroopassa ensiasteessa niitä keinoja käyttäen, jotka yhteistyö ja avunantosopimus sille tarjoavat. On erittäin tärkeää todeta, että Neuvostoliitto kärjistyneen maailmanpoliittisen tilanteen aikana pitää Suomen puolueettomuuspolitiikkaa oman turvallisuuspolitiikkansa olennaisena osana. Tätä on pidettävä Suomelle suurena saavutuksena, joka velvoittaa meitä oman etumme vuoksi ylläpitämään Neuvostoliiton luottamukseen rakentuvaa ulkopolitiikkaa.